Yksi asia, mistä näin vaalien alla on puhuttu ja taitettu peistäkin aika lailla, on kansalaisten perustoimeentulo tai tällainen kansalaispalkka-ajatus. Kansalaispalkasta täällä studiossa ovat kanssamme keskustelemassa Työeläkelaitosten liiton hallituksen puheenjohtaja Juhani Kolehmainen ja professori Teivo Pentikäinen, suomalaisen eläkejärjestelmän asiantuntija. Ja aloitetaan siitä, että toimitusjohtaja Juhani Kolehmainen, mistä tällainen kansalaispalkka-ajatus on peräisin? Mikä sen takana on? Tässä kai täytyy lähteä siitä, että tätä teoriaa on lähdetty kehittämään sosiaalipolitiikan laitoksilla aika lailla ulkolaisten esimerkkien ja tuommoisien teoreettisten trendien pohjalta. Aika paljon on ollut kysymys Yhdysvaltain kehityksestä ja siellä siirtolaisvaltion mukanaan tuomista ongelmista, siitä, että on ihmisiä, jotka eivät ole mukana normaalissa työelämässä. Ja kun meidän suomalaisten ikärakenne tai Suomen kansantalouden ikärakenne on hyvin erikoinen suurten ikäluokkien takia, ja meillä on tämmöinen tilapäinen työttömyyden kausi olemassa, niin on vedetty yhteen silta tämän teorian ja tämän meillä tilapäisesti olevien olosuhteiden välillä ja nähty, että tässä ehkä ollaan pitkällä tähtäimellä menossa tämmöiseen yhteiskuntaan, jälkiteolliseen yhteiskuntaan ja sitä varten on luotava järjestelmä niille, jotka eivät ole työelämässä normaalisti. Professori Teivo Pentikäinen, ovatko poliitikot köyhän asialla? No näin väittävät, mutta minä sitä ensinkään ymmärrä, kun tässä sikäli kun näistä nyt yleensä saa selvää, mitä siellä ehdotetaan, niin näyttäisi olevat, ne ehdottaa jotain 2000, on siellä korkein huuto, näkyy olevan tuossa yli jo 3000 markkaa rahaa puhtaana käteen, yhtä hyvin köyhälle kuin rikkaalle, niin mä en ymmärrä tätä köyhän asialla olemista, että minkä takia köyhälle antaminen edellyttää, että annetaan samaa sitten rikkaallekin. Luulisi, että kun meillä on kuitenkin rahasta puute, niin se voitaisiin ja pitäisi kohdentaa niille, jotka sitä tarvitsevat. Tämä on minulle kyllä käsittämätön, tämä köyhän asialla oleminen. Nyt on esitetty väitteitä, että kansalaispalkka on köyhille kerättävän rahan jakamista rikkaille. Minusta tuntuu osittain ihan oikealta huomautukselta. Ihan järkeenkäyvältä. Ihan järkeenkäyvältä. Näin minäkin sen olen tulkinut. Miten teille tällaisille virkamiehille tai teknokraateille maistuu tämä poliitikkojen käymä kansalaispalkka perusturvakeskustelu? Mitä se kertoo teille? Minun mielestäni on aika selvää, että tämä hyvin kallis järjestelmä, joka kokonaisuudessaan huonontaa tilannetta. Tässähän yritetään tietyllä tavalla tämmöisellä taikatempulla niin antaa kaikille jotakin. Ja kun meillä on resursseista joka tapauksessa puutetta, niin tämmöisen järjestelmän osumistarkkuus on hyvin huono. Ja jos me olemme todella sellaisten tarvitsijoiden asialla, joidenka toimeentuloa täytyy hoitaa, niin silloin tämmöinen ongelmakohtainen järjestelmä on se, mikä tuo parhaan tuloksen järkevillä resursseilla. Kyllä minäkin olen hämmentynyt tästä. Sä nyt on viime vuosina käyty jo ankaraakin keskustelua enemmänkin siihen suuntaan, että on ennenkin tähän astikin esimerkiksi eläkkeitä luvattu enemmän kuin jaksetaan maksaa. Ja monet hirvittelevät sillä, että niitäkin täytyy ruveta purkamaan. Mä kyllä itse uskon ja pitäen todennäköisesti, että näistä nykylupauksista kyllä selvitään, jos kasvu nyt sitten kaikenlaisista vihreistä häiriköistä riippumatta kuitenkin niin jonkinlaisena säilyisi. Mutta kyllä mä siihen yhdyn, että tämä on kriittinen kysymys. Ja sen takia on aivan hämmästyttävä, tämmöisiä melkoisia rahajakeluja nyt vaan noin esitetään ja siellä sanotaan, että kyllä kai se raha jostakin löytyy. Jotenkin tulee mieleen se vanha
oliko se setä Topeliuksen ja Hölmöläisten kertomus siitä halkokuorman mättämisestä. Aina iskettiin kuormaa halkoja, mutta kyllä se, kun se noin iso kuorman vetää, niin vetää tämänkin ja niin edelleen. Hölmöläisten hommaa lyhyesti sanottuna. Mutta poliitikot sanovat, että yksi tämän järjestelmän tarkoitus olisi se, että ihmisten ei tarvisi juosta virastosta toiseen, luukulta toiselle. Että jos on esimerkiksi tällä hetkellä työtön, sairastuu, silloin ei tietysti kansaa työttömyyspäivärahaa pitäminen taas toiseen virastoon ja näin edelleen. Ja nyt he ajattelevat sitten sillä tavalla, että täytetään yksi luukku ja kaikki ihmiset sen luukun taakse. Luuletteko te, että se toimii paremmin? Kyllä minä luulen, että siinä isossa virastossakin pitää olla monta luukkua. Ja myöskin palvelu viedä myöskin pitemmälle. Ei tämä ole mikään todellinen ongelma. Ja sairas menee lääkärin tykö ja terveyskeskukseen, työttömelle täytyy löytyä jostain työvälityksestä työtä ja niin edelleen. Että ei se mikään yksi luukku riitä, se on ihan turha luulo. Nostaisiko tällainen kansalaispalkka järjestelmä sosiaaliturvamme tasoa? Mitä teistä asiantuntijat tuntuu? Minä sanoisin tuohon, että ne, jotka ovat pahimmassa tarpeessa, on nyt yritetty hoitaa. Meillähän esimerkiksi kansaneläkkeen ja työeläkkeen yhteensovitus on järjestetty niin, että ne, jotka ei työeläkkeenä ansioittensa perusteella saa riittävästi, niin niille annetaan sitten niin, että tulee tämmöinen perustoimeentulo. Jos sitä ei pidetä riittävänä, niin kai sitä voi sitten korottaa, jos rahat jostain löytyy. Ja tämmöinen kansalaistoimen palkka, niin ei minun näkökulmastani yhtään auta tällaista ihmistä. Se tulee vaan menemään sellaisille, jotka syystä tai toisesta eivät nyt saa, jotka esimerkiksi niin varakkaita tai muuten sellaisessa asemassa, että nykyjärjestelmät eivät vedä kiinni. Minä sanoisin ihan suoraan, että ei. Se on hyvin harvoin niin, että keskimääräinen järjestelmä johtaa tulokseen. Siinä unohtuu ihminen ja ongelma. Mutta nykyinen tällainen perustoimeentulojärjestelmä, sehän vaihtelee aika lailla. Riippuu vähän minkälaista tukea tarvitseva saa, niin riippuu esimerkiksi sotilasavustus. Vuonna 1985 sen nettomäärä oli 2440, kansaneläke 1920, sairauspäivärahaa 920 markkaa kuukaudessa. Eikö tässäkin ole sitten hieman ristiriitaa? Voi ihan olla, että sitäkin on, mutta kyllä siinä kuitenkin jokaisen lajin kohdalla on jotain järkeäkin ollut toki, kun sitä on aikanaan tehty. Esimerkiksi sairaus, sehän johtaa tavallisimmin siihen, että ei voi mennä töihin ja palkka putoaa pois. Ja kyllä sen päälogiikka on se, että annetaan sitten rahaa tilalle, niin että pystyy vuokransa ja leipänsä maksamaan ja niin edelleen. Tämä on päälogiikka siinä. Ja sitten jollakin esimerkiksi opiskelijat, jotka tuolla vedetty mukaan, niillä on ilmeisesti aivan toisenlaiset tarpeet. Sitten on näitä henkilöitä, joille ei ole ensikään palkkatuloja ollut. Mutta on perheen emännät ja niin edelleen. Tämä heidän kohdalla tulee tämmöinen jonkinlainen vähimmäistoimeentulo, mutta heidän ongelmansa luultavasti on se, että täytyisi jostain saada esimerkiksi kotihoitoapua. Emännälle maatalo on jo karjanhoitaja. Sitä kauttahan se on järjestetty. Ja jos ei se toimi, niin kuin ehkä ei toimi tyydyttävästi, niin hoidettakoon sitä kautta. Mutta tämmöinen yleiskansalaispalkka niin tuskin oikein hyvin sopii joka paikkaan. Että kyllä se nykyjärjestelmien kehitys luultavasti olisi oikeampi ratkaisu. Mä luulen, että aika paljon on jo saatu hyvää tehtyäkin. Niin, Pentikäinen sanoi tuossa, että nykyjärjestelmän kehitys on oikea. Näin juuri on, sillä tokihan on niin, että kaikessa elävässä systeemissä on korjattavaa ja koordinoimista. Ja niin näissä nykyisissäkin järjestelmissä, mutta olennaista on tämä rakenne, joka on lähtee ongelmista, koittaa hoitaa ihmistä niissä ongelmissa. Ja silloin on hyvin tärkeää, että resurssit käytetään oikein. Silloin saadaan parempi toimeentulo tämmöisessä yhteenlyömisessä, niin hukataan resursseja. Työeläkelaitosten liiton hallituksen puheenjohtaja Juhani Kolehmainen, keitä kansalaispalkka hyödyttäisi? Jos sellainen tulisi. Se riippuu siitä, minkälainen se järjestelmä olisi. Nyt meillä ei ole yhtään oikein kunnolla hahmoteltua järjestelmää, että mikä
mikä siinä, minkälainen ja kenen, ja miten se kohdistuisi. Mutta voidaan sanoa, että varmasti se hyödyttäisi luontaistaloudessa olevia henkilöitä, semmoisia henkilöitä, joilla on olemassa toimeentuloturva, mutta ei palkkatuloja. Siis palkkatulon saajaa se ei varmasti hyödyntäisi. Eikö se siinä tapauksessa hyödyntäisi, että tällaista kansalaispalkkaa ajateltaisiin ikään kuin verovähennyksinä ja sitten raivattaisiin esimerkiksi yksinkertaistettaisiin verotusta, että kaiken maailman vähennyksiä ei sinne enää huolittaisi mukaan? Niin varmasti palkansaajan asemaa helpottaisi se, että verotusta yksinkertaistettaisiin, mutta että ei tätä tarvitse kutsua kansalaispalkaksi eikä sen tarvitse toteutua sitä kautta. Minä luulen, että siellä on paljon parempia tapoja hoitaa palkansaajan verotusta yksinkertaisemmaksi. Sitä minä kyllä kannatan. Professori Teivo Pentikäinen, te olette vuosikymmeniä ollut mukana laatimassa suomalaista eläkejärjestelmää ja eläketurvaa. Onko tässä kansalaispalkka-ajattelussa mitään kehittämisen arvoista? Minun mielestäni ei. Minä vielä kertaisin, että mä nyt huipentuin silloin 70-luvun lopulla sitä tämmöisellä peiten nimellä historiallinen kompromissi kutsuttiin. Se oli sen Miettusen hätätilaa hallituksen ohjelma, jossa se tuli ja on sitten säilynyt. Siinä lähdettiin siitä yksinkertaisesta periaatteesta, että jos vanhuuden, sairauden, työn takia palkka putoo pois, niin tilalle annetaan sellainen eläke, että pystyy suunnilleen elämään niin kuin ennenkin, vuokrat pystyy maksamaan ja jotenkin tason säilyttämään. Ja toisaalta tietysti todettiin se, että kaikilla ei ole ansiotuloja. Tällainen ansioeläke ei tule kaikille riittäväksi ja sitä varten on kansaneläkeen rooli antaa täydennystä niin, että tullaan sitten tasolle. Silloin puhuttiin siitä suunnilleen samalle tasolle kuin meillä on vähimmäispalkat. Ja kun ottaa nyt huomioon, mitä meillä on kansaneläke tällä hetkellä ja asumistuki mukaan luettuna niin, ja verot, niin suunnilleen ollaan tässä tavoitteessa jo. Ja näin ollen minä en näe tämän suuren tavoiteasettelun osalta minkäänlaista tarvetta siirtyä johonkin kansalaispalkkaan. Ei se tähän toisi mitään uutta muuta kuin häiriötä. Minä haluaisin palata vielä vähän siihen, mistä me aloitettiin. Puhuttiin tästä jälkiteollisesta yhteiskunnasta ja siitä, että ihmisiä jäisi palkkatyön ulkopuolelle ja niin edespäin. Tässä minusta on se kaikkein suuri harha. Sen ei tulla. Siis meillä on olemassa aivan selvä tieto, ei se ole vaan kuvitelma, vaan tieto siitä, miten meidän väestörakenteemme kehittyy. Ja meillä suuret ikäluokat muodostaa niin suuren ongelman, että meillä tulee noin runsaan 10 vuoden aikana edelleenkin niin kuin työvoimaan lisää ja lisää ihmisiä. Se johtuu siitä, että meillä oli hyvin pieniä ikäluokkia silloin aikaisemmin. Eläkkeelle menevät ikäluokat on pieniä, uudet ikäluokat on sitä suurempia, mutta siinä välissä on nämä suuret ikäluokat. Kun nämä rupeavat tuo vuosituhannen vaihteen jälkeen siirtymään eläkkeelle, meidän väestö putoaa ja meillä tulee olemaan ongelmia siitä, että me saamme riittävästi väkeä töihin, jotta tämä meidän kansantaloutemme kehitys olisi terveellä pohjalla jatkossa. Meillä ei tule lainkaan olemaan tämmöisiä ongelmia ihmisistä, jotka eivät ole työelämässä mukana jatkossa ja niin edespäin. Näin ollen me puhutaan ihan tuota väärästä lääkkeestä ja yritämme hoitaa tautia, jota ei ole olemassakaan. Mutta tällä hetkellä tosiasia on, että meillä on työttömiä enemmän kuin juuri koskaan. Meillä on myöskin köyhiä aika lailla. Suomen yhteiskunta on melko kovaosainen tällaisia kaikkein köyhimpiä on kohtaan tällä hetkellä. Väitän, että suomalainen yhteiskunta ei ole noin yleisesti ottaen kova kourainen köyhiä kyllä kohtaan. Kyllä se, jos ajatellaan tällaista OECD-maiden keskitasoa, niin Suomi sijoittuu aika huonosti. Joo, mutta ja työttömiä meillä tällä hetkellä on, mutta se on siis 10 vuoden periodi, ja silloin pitää hoitaa sitä joukkoa. Eikä ruveta sotkemaan tätä koko järjestelmää. Meillä on työttömyysturva, hoidetaan sitä kautta niiden asiaa. Oi kunnolla, sitä ei kukaan vastusta, vaan päinvastoin se pitää hoitaa. Professori Pentti. Joo, siis tässä juuri kun niin kuin Kolehmainen sanoi, niin tämä on ilmeisesti niin kuin lähivuosikymmenen ongelma. Mutta jos tällaisen palkkasysteemin
panee käyntiin, niin sitähän ei sitten helposti pois otakaan. Meillä on oikein katkeria kokemuksia siitä, että on tehty virheellisesti, annettu etuja, jotka oli virheellisesti ajateltu. Ne meni politiikan myrskyssä joskus aikanaan. Ja niiden poissaaminen on hyvin vaikeata.